Se päivä on vihdoin täällä. Tämän videon tykkäystavoite. Koitetaan saada 1500 tykkäystä tähän videoon. Tänään on siis yksi päivä kisaan, alle 24 tuntia siihen, että mä nousin ensimmäisen kerran lavalle. Täytyy sanoa, että mua ei oikein niin kuin sillä lailla jännitä, tai että kaikki niin kuin menee tosi hyvin. Mä oon nukkunut joka yö nyt joku 8,5 tuntia. Ei enää miinuskaloreita, me syödään nytten vähän niin kuin bulkilla, me syödään 4000 kaloria eilen ja sitten tänään vielä, eli meillä on nyt hiilaritankkaukset ja mä oon tässä tekemässä justiin aamun ensimmäistä puuroa. Ihan normaalisti niin kuin tämän koko prepin ajan, niin mä kävin tekemässä aamukardion, tulin justiin kotiin ja nyt mä syön aamupalan. Ainut ero on se, että toi aamupala on vaan vitusti isompi, mitä se on ollut niin kuin aikaisempina päivinä. Mä söin eilen 4000 kaloria ja siitä joku 800 grammaa oli hiilaria. Mulla oli tänään paljon paineisempi luukki kuin esimerkiksi eilen ja niitä edeltävänä päivinä. Ja mun paino nousi joku 800 grammaa, 700 grammaa. Tänään tankataan vielä. Tänään pitää käydä myös rekisteröitymässä, pitää ottaa värit. Ja mä käyn vielä kerran reenaamassa ennen niin kuin kisapaikalle lähtöä. Ja tästä tulee todella kiva viikonloppu. Mutta nyt mulla on ihan karmea nälkä. Jotenkin hurjaa miettiä, että mä oon tehnyt tätä varten niin pitkään töitä, että kaikki viikot ja kuukaudet niin kuin tähän asti on mennyt niin kuin silleen ihan huijauksessa, mutta nyt niin kuin viimeiset päivät tuntuu niin kuin tosi pitkiltä. Ja tämän viikonlopun jälkeen tämä kaikki on ohitte. Tässä mulla on niin kuin nyt aamupala, tänään ensimmäinen ateria. Tässä on 150 grammaa riisihiutaleita, eli riisihiutalepuuro, kookosheralla. Sitten tässä on yksi banaani ja 10 grammaa kookosöljyä. Ja sitten pistin vähän kanelia tähän päälle. Sen lisäksi mulla on tässä mun aamukahvi. Mä oon syönyt niin pitkään sen niin kuin 1600 kaloria, että eilenkin sen niin kuin 4000 kalorin jälkeen niin mulla oli niin kuin ihan karmiva nälkä vielä. Nyt kisan jälkeen täytyy vaan pitää huoli siitä, että ei tule niin kuin ahmittua mitenkään ihan hirveästi. Että kalorit täytyy nostaa toki niin kuin vähän ylöspäin, mutta sillä tavalla, että mä niin kuin jatkan tavallaan niin kuin reverse-diettiä tämän niin kuin kisan jälkeen. Se juttu on, että kun sä näännytät itseäsi niin pitkään, niin sun niin kuin kehon kylläisyys ja nälkähormonit menee ihan sekaisin. Ja siinä menee niin kuin varmaan joku viikko pari, että ne niin kuin tasaantuu sen jälkeen, kun sä olet syömään normaalisti. Et silloin niin kuin yhtenä tankkauspäivänä niin mä huomasin, että vaikka mulla oli niin kuin maha tosi kipeä, niin mulla silti oli niin kuin nälkä. Et mä olin niin kuin syönyt itseäni niin täyteen, että mun maha niin kuin mennessä räjähtää, mutta silti mulla on niin kuin nälkä. Et mun niin kuin tekee mieli syödä niin kuin silleen, että sä et olisi syönyt vielä ollenkaan. Semmoinen olo mulla on myös nyt. Mä syön tän ja sen jälkeen on vielä 4 ateriaa lisää syötävänä, joten mä saan syödä tänään onneksi paljon. Hei, tässä ateria numero 2. Ja tää on samalla mun pre-workout-ateria. Mä juon yhden Celsiuksen ja sitten 150 grammaa riisiä, 100 grammaa kanaa, 10 grammaa oliiviöljyä. Sen jälkeen mä käyn tekemässä vielä viimeisen puristelureenin. Semmonen kevyt, mä teen varmaan niinku jokasta kehon osaa, että mä teen pikkasen niinku rintaa, pikkasen hauiksia, pikkasen olkapäitä, vähän tai ojennuksia, koukistuksia, että mä saan pikkasen niinku ajettua tota hiilihydraattia niinku kaikkiin lihaksiin, että mä koitan niinku aktivoida mun K-kroppaa ja mä syön ton ja sitten pikkuhiljaa on aika lähteä kohti Lahden rekisteröintiä. Mä otan myös mukaan väkkärille, tässä on mun salaisuus, pumppiin, eli stupid pump. Ja sitten mulla on täällä myös tällaisia kirpeitä namusia. Mulla olisi tänään tarkoitus olla nukkumassa, meinaan joskus 9 aikaa jo. Et mä aion mennä niinku sänkyyn joskus 9 ja mulla on herätys about joskus 5:30 aikaa, jossain siinä ehkä 6 suurin piirtein. Mä aion pysyä sängyssä niin kuin 9-6 ja kyllä mä uskon, että mä niin kuin nukahdan. Ja nyt kun ollaan alettu niin kuin ottaa niin kuin lisäravinteita kaikkeen mahdolliseen, niin mulla on myös sitten unta varten lights offeja. Pitäisi ottaa silleen vähän niin kuin rentoutua ja aivoja niin kuin vähän lepäämään, niin sais paremmin nukahdettua. Mutta nyt treenaamaan.
ollaan nyt Lahdessa ja me ollaan rekisteröintipaikalla, mutta täällä rekisteröintipaikalla on ihan hirveä jono vielä. Me käytiin selvittää väriasiat. Mä tuun ottaan kokonaisuudessaan 3 väriä. Mulla on lauantaina, huomenna, niin 7 pitää tulla väriin. Eli mun pitää oikeesti herätä joskus 5. Mä menen niin tästä suoraan nukkumaan. Mä oon syönyt mun kaikki ruuat jo. Mä oon vetänyt viimeisen 2 tunnin aikana joku 450 grammaa riisiä. Mulla on maha on oikeesti ihan täynnä, mutta se on, mä luulen, että se on hyvä, koska nyt mulla niin kun, mä kerkeen niin kun nyt oikeesti sulattaa sen ruuan ja sit aamulla mä herään niin kun ihan tyhjällä mahalla. Ja pitää käydä vielä pohjavärissä. Ja jokainen väri, mulla on 3 kisaa. Usein moni täällä kisaa vaan niinku 1 kisan, esimerkiksi SM-kisat tai PM-kisat, ne 2. Mutta siis mulla on yhteensä 3 kisaa. Jokaisen kisaan tehdään niinku erikseen se väri. Se on 50 € jokaisesta kisasta aina erikseen. Niin se, että mä en ollut varannut sitä, se maksoi niinku 50 ekstraa. Mä maksoin yhteensä 280 väristä. Se kaveri oli sen verran mukava, että se antoi mulle tämmösen 10 € body scrubin, millä mä pystyn peseen ne värit, mistä mä maksoin 280. Mä saan ne vähän nopeammin pois, tiiäks sä mun päältä. Sitten on semmonen, joka repii pohjavärikin auki. Niin se oli vaan niin se se kysyi vaan, että do you want a scrub? Sitten se oli leipä, mä kysyin, että how much is it? It's 10 €, but you paid a lot. Kun se merkkasi siihen listaan, tiiäksä, paljon kaikki on maksanut. Siinä oli 180 €, Elmer, 280 €. Ei tarvi säätää, voin käydä jokaisen kisan jälkeen niin kuin suihkussa. Se lähti kyllä viimeksi, se väri lähti niin kuin suoraan, mä menin suihkun alle. Se lähti, että mun ei oikeesti tarvi käyttää sitä. Mä käyn suihkussa jokaisen kisan jälkeen, mulle tehdään aina freesi, aina hyvä väri. Mulla on Lifton tracksuit päällä, tämän pieni sneak peek. Mut nyt suunnitelma, pitää käydä ottaa väri ylhäällä, sen jälkeen pitää rekisteröityä, sitten mennään Airbnbille. Kello on nyt tällä hetkellä 6:20. Mun olisi tarkoitus olla viimeistään, ihan viimeistään 20-30 sängyssä. Eli 2 tunnin päästä mä oon niinku sitten ihan näin. Koska nyt mun ei tarvitse syödä enää mitään. Meikäläinen pistää korvatulvat päähän. Mä otan lights offia tupla-annoksen. Ihan, vaikka mä en saisi nukahdettua, mä menen silti niinku tiiäks sänkyyn. Mä vaan makaan silmät kiinni, kyllä mä jossain vaiheessa ammun. Rekisteröinti ja väri on hoidettu. Mä kävin kaupasta hakeen korvatulpat. Kello on tällä hetkellä vähän vajaa 8 ja me ollaan ihan just Airbnbillä. Siis mä oon niin iloinen, että mä oon oikeesti. Koska niin kuin monta viikkoa tässä meni, kun mun unirytmi oli semmoinen, että mä niin kuin heräsin 5 päivällä. Nyt mun unirytmi on semmoinen, että mä oon oikeesti väsynyt 8 aikaa. Et musta tuntuu, että mä pääsen nukkuun, mä herään, mä oon kattonut mun kilpailijoiden storeja. Ja tosi monet tiiäksä kisaa, että ne on tuollakin värissä ne valittiin, että äijä, miten sä oot nukkunut? Mä oon vielä tässä 3 tunnin yöunilla, tiiäksä nyt viime aikoina. Niin mä oon silleen, mä nukuin 9 tuntia viime yönä, mä kävin kylmässä suihkus, menin saunaa, aamukardiot, menin 150 gramman puuron, niin kuin silleen, että elämä hymyilee. Mä oon niinku ihan elinvoimainen tällä hetkellä. Sä oot etulyöntiasemassa. Mä oon hoitanut kaikki asiat oikeesti aika hyvin. Niin kuin silleen, että mä ei oteen parhaani, niin katsotaan mihin se riittää, mutta me ollaan nyt tosi pitkään tehty tätä varten töitä. Ja mä oon niin iloinen, että kaikki on niin kuin tähän asti niin kuin menee niin, kuin niin hyvin. Niin vedetään niin kuin nyt loppuun asti, koska tällä hetkellä niin kuin mulla on vähän semmoinen fiilis, että olisi pitänyt niin kuin ohitte jo. Mutta niin kuin samalla mä oon niin kuin innoissani nyt, että nyt on niin kuin tavallaan se hetki loistaa. Nimenomaan. Työ on tehty. Nyt on niin kuin sadonkorjuu. Niin. Nyt kerätään niin kuin ne työn hedelmät. Tämä halusin kuulla. Työn hedelmät kerätään. Tänään ohjelmassa ainoastaan enää unta iltapala. Ei tässä mitään. Airbnbille meillä on kunnon lössi. Kaikki niin kuin ystävät koossa. Otetaan luulot pois äijiltä. Sä olit just niin, että ei, mä en lähde takki auki tai mitään, mut mulla ei oo mikään muu tavoite kuin murska voitto. Mä aion paskoa täällä niinku ihan huolella. Niinku silleen, että oikeesti luulot pois äijiltä. Niinku sillain tavallaan, että ei silleen niinku anneta armoa. Tiedätkö silleen, että mennään vaan silleen, että joo, että niinku kaikki tekee niinku parhaansa, mut mä yritän tehdä sen vähän paremmin vielä kuin kaikki muu. Pidä tää hetki. Aamun kisa on junnukisas, ne todennäköisesti on vaan 2 tai 3 kisaajaa. Elikkä siis mä plus 1 tai 2. Ja sitten illan kisassa se on niinku KV-kisa. Ja sitten sunnuntaina on vielä SM-kisa. Niistä katsotaan vielä kukaan Suomen mestkumaan. Ei muuta kuin unta palloa. Heitähän vielä tuplat meille. Ei se muuta vaadi. Meikäläinen nukkuu ihan täydet 8 tuntia.
mä oon niinku ihan uusi ihminen tällä hetkellä. Mä voisin sanoa siellä jonossa, tiiäksä, että vittu nukuin hyvin. Sun pitää oikeesti antaa henkistä muille. Mulla on nyt 9:ltä on aamun juniorikisa. Tässä on 3 kisaajaa, eli mun lisäksi 2. Tänä aamulla oli tosi hyvä kunto, ja te näette sen kohta lavalla. Tässä on 1.5 tuntia about kisaa. Pitää käydä ottaa väri. Mulla on sieltä parikymmentä minaa myöhässä. Ei tässä. Ainut pumppi, mikä meillä on, niin me odotetaan suolaa. Ja sit mulla on pikkasen karamelleja, niin saadaan vähän verenpaineet nousee. Katsotaan, mikä sijoitus tulee. Siellä on muutama kova kyllä. Kaveri junnuissa vastassa. Ei lähetä takki auki, tehdään kovaa. Illalla on Pohjoismaiden mestaruuskisat. Ja tänään on se päivä. Tänään on se päivä. Today's the day. Yes sir. Nyt on aika pukea päälle ja lähtee lämmittämään tätä päkkärille. Meidän pitää hakea vielä kässärit mukaan sinne. Joo, just messupuolelle. Ollaan pienellä lavalla tänään, mutta nyt pitää pukea päälle. Mun on ihan vitun kylmä, mun on hankala saada mitään pumppia. Mun on ihan paineeton ja semmonen. Tolla lavalla meikäläinen on kohta. Siinä tulee vielä valo päälle. Tosiaan, koska tää on tämmönen niin kun aamun eka kisa, tää junnukisa, niin tähän ei käydetä vielä ihan kaikkia olien korsia, vaan kaikki pumppituotteet vedetään sit vasta illalla. It's just a public service announcement, sponsored by Just Blaze and the good folks at Rockefeller Records. Fellow Americans, it is with the utmost pride and sincerity that I present this recording as a living testament and recollection of history in the making during our generation. Allow me to reintroduce myself, my name is Ho, Ho, H to the O-V. I used to move snowflakes by the O-Z. I guess even back then you can call me CEO of the R-O-C, Ho. Fresh out the frying pan into the fire, I be the music biz number one supplier. Fly it in a piece of paper bearing my name. Ykkössijan pisteen 21 nappasi kilpailija numero 6 Elmeri Stukki. Suoma Elmer! Doping testiin! Nyt olemme Suikin tukikohdassa ja annetaan nopeasti virtsa ja verinäyte ja sen jälkeen pitää lähteä Airbnbille anariisiä kokkaamaan. Käydään suihkussa ja sitten about 2 aikaan pitää tulla takaisin kisapaikalle, mutta tehdään uusi väri. Hyvin meni. Hyvin meni. Vaikka toi on sen kokoinen pokaali, että näyttää sitä ei mennyt hyvin, mutta se oli paras kuitenkin mitä, mitä pystyy. Mutta nyt annetaan nopeasti doping-testi ja mun pitää vähän juoda tässä, koska mulla ei yhtään kusihätä. Sitten sen jälkeen päästään pikkasen rentoutumaan. Nyt on semmoinen niin tosi hyvä fiilis. Hyvä. Tilalla käydään vielä reenaamassa PTV-gymillä. Pelkkää hyvää. Kaikkea kivaa tulossa. Kaikkea kivaa. Aina kiva viikonloppu. Hyvä. Okei, ensimmäiset kisat on taputeltu. Doping-testi on annettu. Mulla on näitä pusseja nyt kotona 3, koska mulla on testattu useaseen kertaan. Sitten unohin ottaa sen kotoa, joten kiitos Suekille siitä, että antoi mulle vähän lisädrippiä vielä tähän. Niin nyt lähdetään Airbnbille, pitää tehdä ruuat ja sen jälkeen tullaan 2:lta vielä uudelleen väriin ja Pohjoismaiden mestaruuskisoja. Nyt mennään takaisin ja käydään hakemassa toinen voitto. No kuitenkin. Mennään tekemään paras suoritus. Ei lähetä takki auki, siellä on, nyt on KV-kisa, siellä on oikeasti tosi kova taso. Vähän erilainen fiilis, kun on tämmönen vähän myöhempi kisa. Musta tuntuu, että nyt on parempi. Enemmän jengiä kattomassa. Ja enempi kisaamassa, nyt on 9 kisaa. Ja viime kisassa oli 3, niin nyt on 9. Kaikki ees pääse finaaliin. Totta. Siinä on nyt on erikseen alkukilpailu. Ja sitten on top 6 pääsee vaan finaaliin. Finaalipaikka me halutaan. Jos sitä ei tule, niin sitten vituttaa. Siis mä lähden kotiin. Mäkin lähden kotiin. Mä emme huomenna SM:iin. 2 tuntia kisaan. Mä oon tässä välissä, mä söin pari kertaa. Kävin suihkussa, pesin kisavärit pois. Ja nyt on aika mennä ottaa uudelleen kisaväri. Sen jälkeen aletaan ottaa pumppituotteita, eli kaikki oljenkorret on vielä tältä päivältä käyttämättä. Meillä on vielä se, mitä me nuutinkaan testailtiin, meillä on erektiolääkkeet ottamatta, meillä on stupid pumpit ottamatta, joten saattaa tulla ihan erinäköinen Elmer kyllä näihin sekoihin, toki kisoihin. Nyt lähdetään. Hätoin kässärit. Meillä on kaikki oljenkorret taas käytössä, eikö oo? Sialis on otettu. Ja sitten kässärit on mukana. Alle tunti PM-kisoihin. Nyt on aika mennä zoneihin. On aika pistää pre-workout-biisejä, mitä mä oon kuunnellut tässä. Meillä on myös muutama Pringlesi. Mä oon innoissani. Tää on niinku, this is it. Nyt on se oikeesti se final countdown. Sä oot puhtaasti vaan paras yksinkertaisesti. Mä yritän olla puhtaasti paras. Mä voitais lähteä pikkuhiljaa backerille. Aletaan keskittyä tähän kisaan. Jep. Nyt on sen aika. Final Pohjoismaiden mestaruuskisa. Let's go. Thank you.
mitä kävi, niin kuvitellaan, Elmer voitti ekana junnukisat. Se oli siellä ykkönen. Nyt kuvitellaan, että olisi tullut nämä PM-kisat, Pohjoismaiden kisat, kovia kilpailuja, Elmer olisi ollut taas ykkönen. Se olisi voittanut. Huomenna SM-kisat, Elmer voittaisi. Niin miten ensi vuosi menisi? Se vaan miettisi, että se kävisi treenaamassa ihan normaalisti. Ja se miettisi, että mä oon champ, mä oon voittanut tai jo. Ei, sä et tiedä mitä on hävitä. Sä et tiedä mitä on, kun et oo viimeinen, joka niinku sanotaan sinne. Sä et tiedä mitä on, kun ei oo paras. Ja kun siitä on tuomarit päättämässä, joku sanoo, että toi oli parempi. Ei sulla ei ole mitään sanottavaa siihen. Siittää sisällä semmosen kipinän. Ja se kipinä on, että jumalauta, mä en oo enää ikinä tässä tilanteessa. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin se, että nyt tehdään ihan vittu kaikki. Me ollaan kilpailuhenkisimpiä ihmisiä. Meillä ei nyt tää ei riitä. Mä olin Pohjoismaiden mestaruuskisassa siis numerolla 5. Kisat olisi voinut mennä paljon paremmin. Mä valehtelisin, jos mä sanoisin, että mua ei ollenkaan niinku harmittaisi nyt. Samaan aikaan niin nää on niitä semmosia hetkiä, siitä oppii. Miten mulla on huomenna vielä niinku Suomen mestaruuskisat, missä on samoja kisaajia kuin tänään. Niin mun pitää nyt vaan miettiä, että en mä tiedä 12 tuntia aikaa, miten mä saan vähän paremman luukin huomenna. Mä en tehdä nyt kaikkini tänään, jotta mä voin olla mahdollisimman hyvä huomenna. En mä ala niinku mitään selittelemään, toista oli tänään parempia. Ehkä ne on huomennakin parempia, mut mä teen sen niinku kaikkeni, mitä mä pystyn tekemään sen eteen, että mä olisin niinku huomenna pikkasen edes parempi. Koska jos se on pienestä kiinni, niin sit se nähdään huomenna. Tää on aika paska fiilis. Tai niinku sillain niinku, en mä tiedä, en mä edes ajatellu silleen niinku voittavani, mut niinku, ei se kivaa niinku hävitä. Muut oli parempia, mutta mitä mä voin tehdä, että mä oon ensi kerralla parempi. Mm. Ja tämmönen on se oikeesti, mikä opettaa. Tää on nimittäin se, että jos sä oot nyt tullut, sä tiedät sen, että nyt me ollaan tässä pisteessä, niin... Ja on pitänyt miettiä, että tavallaan muilla on varmaan hymy herkässä. Mulla ei. Mulla niinku silleen, mä syön mun tän päivän ateriot. Sitten mä menen salille, mä teen vähän kardioa, saan pikkasen kroppaa liikkeelle, mä teen ruokaa, mä syön mun ruuat ja mä oon about 9:00 huomenna nukkumassa, että mä saisin nukuttua justiin 8-9 tuntia. Mä teen kaikkeni, mitä mä pystyn tekemään, että mä olisin huomenna edes pikkasen parempi, koska en mä voi alkaa selittelemään mitään. Muut oli parempia. Mä yritän olla parempi ainakin ensi kerralla. Ja se on ehkä se, mikä ratkaisu. Tämä on kuitenkin urheilua, jos tätä haluaa urheiluksi sanoa, mutta kuitenkin, että kun kilpaillaan, niin aina ei voi voittaa. Joskus käy näin. Tämmöinen oli tulos tällä kertaa. Meillä on onneksi vielä huomenna uudet kisat ja koitetaan pitää niin kuin hyvä drive. Oikeasti yrittää parantaa, koska mä uskon, että mä pystyn myös parempaan, mitä mä tein tänään. Meillä on selviä kehityksen kohteitakin. Nyt täytyy vaan miettiä, että mitä ne on ne kehityksen kohteet ja mitä mä pystyn korjaamaan huomiselle. Ja sit mun pitää tehdä ne, sit mennään takas salille ja jatketaan harjoituksia. Huomenna nähdään taas. Huomenta. Nyt on SM-kisa-aamu ja syödään aamupala, juodaan kahvi ja lähdetään sitten ottamaan väriä. Kello on tällä hetkellä joku, paljon sanon, 20:06. Meikä kävi jo aamulenkillä, nukuin 7,5 tuntia. Mä olin aikaisin pedissä ja täytyy tehdä paras tänään. Oi, nyt on hyvä. Okei, tosi hyvä. Mä en käynyt paskalla 2 päivää. Normaalisti mä oon koko prepin käynyt tiiäkseen joka päivä paskalla, mutta mä en tiedä miksei nyt pelaa. Mulla se korjataan vakuumi. Se huono. Siis vakuumi on ihan täydellinen, mutta kun sä vedit sen, niin kuuluu jotain ihan ihmeen ropinaa sieltä. No varmaan, kun se on vähän tavaraa. Se ei pitäisi saada ulos se tavara. Sen takia me koitetaan vetää nyt aamukahvi. Tässä on vielä pari tuntia kisaan. Nyt vedetään nopeasti myös aamupuuro. Koitetaan olla juomatta, koska ei saisi nyt nesteytyä tästä hirveästi. Tehdään parhaamme ja katsotaan, mihin se riittää tänään. Nyt on aika mennä väriin. Mä söin aamupalaksi 50 grammaa puuroa, 20 grammaa herää, joku 50 grammaa mustikoita. Täytyy vaan keksiä joku keino, millä mä pääsin paskalle ennen tätä kisaa vielä, että pystyisin niinku tyhjentämään. Mä en normaalisti käytä nuuskaa, mä mietin, että voisiko nikotiini olla semmoinen, mikä saisi mut teksään mahaan. Mä ajattelin, että siinä voi olla risk reward ratio myös vähän siihen suuntaan, että sulle tulee huono olo. En mä tiedä, onko sekään hyvä juttu. Mitäs mä pidän ihan hetken? No sitten ei tuu. Koska mun pitäis niinku nyt miettiä, että mikä on niitä mun vahvuuksia, jos mä haluan nyt parantaa eilisestä. Ne mun vahvuuksia on justiin niinku rakenne, se, että mun on tosi kapea keskivartalo. Mutta et se, että mä saisin niinku oikeesti sen kapean keskivartalon niinku näkyviin, niin mun pitäis tyhjentää mun suolisto jonne. Tätä on kehon rakennus. Mä en käytä nuuskaa tai nikotiinia. Nyt on pakko ottaa niinku viimeinen keino käyttöön. Mä otin Nuutilta yhden nikotiinipussin. Ja mä pidän tätä joku pari minuuttia ja toivon, että meikäläisen suolista lähtee liikkeelle. Mä tiedätkö sä kuin heikko vaan nikotiinille? Joo. Nikotiini on oikeesti tyhmin tapa, mitä mä tiedän ikinä. Jep, se on kyllä oikeesti. Dietistä on jäänyt se tapa, että ei todellakaan nikotiini on vitun tyhmää.
Sitä ei kannata käyttää. Se vie nälkää pois ja se paskattaa. Mun neitsyt nikotiinireseptorit ei kestä. Kaikki hyvin kuitenkin. Mä otin sen sit pois ja mä en kestänyt sitten, kun mä olin sulla 2 minuuttia. Yes! Sulla pitää olla semmonen fiilis. Yeah! Nyt lähdetään ottaa väriä. Tästä tulee hyvä päivä. No niin. Vittu. Nyt mennään. Nyt mennään. Nyt oikeesti tehdään. Kisat on ohi. Ja tähän loppuun mun täytyy vielä sanoa, justiin Suomen mestaruus bronssi tuli avoimesta sarjasta ja verrattuna siihen niin kun keskimmäiseen kisaan, siihen toiseen kisaan, niin mä pystyin parantamaan tosi paljon mun kuntoa ja mä oon todella ylpeä tästä saavutuksesta ja mun niin kun näkökulmasta oli iso onnistuminen. Toisen kisan jälkeen ainut mitä mä halusin vaan oli parantua siihen viimeiseen kisaan ja mä tein sen mitallijäikaulaan. Nyt tää on mulle enemmän kuin tarpeeksi ja meidän on aika siirtyä kohti seuraavia tavoitteita.